No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille taas viikkokatsauksen, ja nyt on viikko numero 168. Ja nää on tosiaan semmosia videoita, jos mä käyn vähän niinku läpi sen, että mitä mä oon tehnyt tällä viikolla, ja sit vähän suunnittelen tota seuraavaa viikkoa ja silleen. Eli 168 viikko meni nyt silleen, että mä niinku kävin kirjoittamassa kirjastossa mun juttuja aika monen päivänä. Vissiin 3 tai 4 päivänä, ja sitten mä sain tällä viikolla enemmän tunteja aikaiseksi siinä. Mä lähdin kirjoittamaan vähän erilaisella tyylillä. Sitten mä tein jonkun verran niin kuin tuommoista markkinointia mun YouTube-kanavaa varten. Mä vissiin annoin noita bisneskardeja tällä viikolla ehkä joku 4 kappaletta ihmisille. Ja sitten mä oon saanut siitä kautta ehkä subscribereita vähän lisää. Ja sitten tänään tosiaan mä tein niinku tommosia videoita, joissa oli mun mielestä aika hitosta laatua, koska eilen niin mä vietin melkein koko yön silleen, että mä periaatteessa kerroin niinku semmoista, mä niinku eläydyin semmoiseen tarinaan, mitä mä kerroin siinä samalla, kun mä olin niinku kävelemässä liikkumassa tuolla niinku ulkona. Ja mä niinku kävin esimerkiksi mä menin semmoiseen metsään, niinku se oli niinku tavallaan, oli niinku yö ja mä lähdin kertomaan semmoista tarinaa niinku periaatteessa Vietnamin sodasta ja tästä Black Feather-hahmosta. Niin mä tein sitä samalla, kun mä periaatteessa niinku eläydyin siihen tarinaan, kun mä niinku liikuin silleen roguemaisesti niinku siellä mettässä silleen. Se oli aika siistiä ja hauskaa, ja mä oon ylipäätänsä niinku yöllä paljon harjoitellut mun niinku ääntä ja kertonut paljon tarinoita ja niinku harjoitellut siis niinku YouTube-videoit varten, että tää on hyvä kaupunki siinä mielessä, täällä on paljon mahdollisuuksia tossa ajatella. Ja sit mä kans on tehnyt vähän semmoista street art juttua, missä mä oon yrittänyt tehdä räppäämistyylistä tai tommoista niinku laulamistyylistä, en oo enemmän räppäämistyylistä, tommoista niinku juttua, missä mä niinku periaatteessa kävelen ja sit mä niinku tavallaan heitän siinä koko ajan samalla jotain semmosia juttuja mun hatusta sitten. Se on ollut kans aika hauskaa, mutta mä en ole kohdannut yhtään semmoista ihmistä, joka olisi oikein tajunnut, että mitä mä oikein yritän silleen tavallaan tehdä, että silleen, mutta joka tapauksessa se on ollut vähän semmoista niinku, vähän niinku erikoisempaa juttua. Sitten mä oon tehnyt sitä öisin niin paljon, että mä oon saanut siihen niin paljon harjoitusta, että mä oon kelannut, että no ihan sama, ei mulla oikein mitään menetettävää, niin ehkä mä voin tehdä tämmöistä juttua sitten, niin sitä kautta mä oon yrittänyt kanssa saada niinku silleen ihmiset niinku tavallaan huomaamaan, että okei, on tämmönen tyyppi, ja sitä kautta ehkä ne saa kuulla tästä kans mun tästä kanavasta silleen, että mä yritän niinku luoda vähän semmoista markkinointia, semmoista niinku suunnitelmaa tässä silleen, mitä ihmiset ylipäätänsä tietäisi, että meikä on niinku olemassa. Ja sitten mä yritän samalla kehittää mun videoiden laatua. Mä oon nyt niinku panostanut mun videoiden editointiin ja siihen niinku leikkaamiseen aika paljon. Mä en vielä hirveästi ymmärrä niinku videoissa niinku niistä muista puolista, mutta nyt kun meikällä on tää huone tässä, niin kun mulla on tää backgroundi tässä aika kunnossa, niin kun mä oon tehnyt näitä maalauksia, niin sitä kautta sitten on syntynyt ihan kiva juttu. Ja sit mä oon kirjoittanut pari biitä, mä oon jotain kirjoittanut tuossa vähän biisejä. Yksi päivä, oliko se viime viikolla, oli silleen, että mä kävin semmoisella, pitkä matka, se oli varmaan joku melkein ehkä 15 kilsaa tuli käveltyä sinä yön, niin mä kävin semmoisella pellolla just niinku harjoittelemassa mun ääntä, ja mä keksin semmoisen aika hyvän biisin siellä ja silleen. Tää on ollut aika hoset, en mä usko, että kovin monet tommoset niinku muusikot niin kuin olisi varma, että laittaa itseasiassa tuommoiseen tavallaan niin kuin rääkkiin, mutta se on samalla niin kuin tuommoista, niin kuin, mä kehitän mun niin kuin fyysistä kuntoa kanssa. Ja mä sain tuommoiset Paul Smithin valmistamat kengät, tuommoiset mokkasiinit, ja mä yksi päivä, kun oli aurinkoista, niin, ja ei ollut lunta melkein ollenkaan teille, niin mä kävin kävelemässä, niin voi vittu, että ne on kyllä hyvät kengät silleen, että kaikki, mitä mä oon tuolta Paul Smith -valmistajalta ostanut, niin on ollut kyllä niin, niin pirun laadukasta ja niin pirun hyvää. Paitsi yhdet sormikkaat oli silleen, että ne kesti vaan tuon talven, että niissä on nyt jo niin kuin reikä silleen niin kuin peukalas ja muuten, mutta sehän on niin kuin aika luonnollista.
Se on aika luonnollista niinku tommosille sormikkaille sitten. Mulla on tämmöset vapaamurrihanskat kanssa, mutta nämä on tosi paskaset ja mä en vaan saa näitä puhtaaksi niinku enää, että mun pitäisi tommoset toiset. Mietinkäs sitä, että pitäisikö mun niinku nois mun videoissa, kun tuossa toi valkoinen tausta, niin, tai valkoista tuossa taustalla, niin pitäisikö mulla olla, pitäisikö mun hommaa tommoset vapaamurri- tai taikurihanskat jostain ja katsoa, että miltä se näyttäisi sitten, en osaa sanoa. Mutta joo, semmoista juttua. Ylipäätänsä tuossa niinku esiintymisasussa niin mä oon niinku hakenut enemmän. Mä oon tietysti hakenut sitä, että miltä se näyttää, mutta mä oon myös hakenut sitä, että siinä on mahdollisimman paljon sitä liikkumisen vapautta. Että kun mä esimerkiksi ostin noin Ralph Paulon valmistamat tuommoiset vakosametti tuommoiset niinku housut, niin noi on just sellaiset, joiden avulla mä oon niinku harjoitellut kaikki noita Rogue Ninja-tyyppisiä niinku liikkumistapoja ja tuommoista vähän niinku semmoista liikkumista, mitä voisi tehdä niinku ehkä jossain juoksuhaudassa tai jotain muut. Se on mä oon pari kertaa tehnyt silleen, että mä oon niinku käynyt kaupassa, mä oon vetänyt siis semmoisella niinku kroutsaamistyylillä periaatteessa koko kauppareissun silleen niinku tavallaan läpi. Se on ollut vitu hauska, kun mä oon huomannut sen, että kaupoissa mä periaatteessa mennä niinku niitten kaikkien hyllyjen silleen takaa silleen, että kukaan ei tavallaan huomaa sua. Se on ollut aika hauskaa. Niin mä oon tehnyt vähän tuommoista niinku showmies-stuntti-juttua vähän niinku tuolla niinku tosielämässä kans. Ihan vaan sen takia, että mä yritän saada niinku ihmiset periaatteessa tavallaan huomaan, että on joku tämmönen tyyppi, joka on tälleen tekee kaikkea tämmöistä outoa juttua. Ja sitten mä yritän sitä kautta, tässä on niinku strategia, että mä yritän sitä kautta periaatteessa sit kertoa joillekin tietyille ihmisille mun omasta kanavasta. Ja sit jos joku niinku sanoo, että mä näin tommosen tyypin, niin sit niinku tiedät sä, joku saattaa tietää sit, että kuka se oli. Että mä yritän niinku periaatteessa kehittää tämmöset niinku, tää on niinku tämmönen performanssijuttu, mut sit toisaalta niin siihen liittyy kans muit puolia sitten. Eli se on vaan niinku semmoinen avaus, se on semmoinen eye-catchi silleen, että katso tätä ja silleen, mutta sillä on tietty tarkoitus sitten. Ja silleen, eli mä luon vähän niinku semmoista tavallaan, mä voisin sanoa tätä ehkä joku kerrosmarkkinoinniksi tai jotain muuta sellaista, en mä tiedä, ei se ole kovin tehokkaasti vielä toiminut, mutta ylipäätänsä se on vain yksi puoli, tässä sit mä yritän kehittää tota mun niinku sisällön laatua pidemmällä. Ja sitten mä lähdin kirjoittamaan tuossa ihan uudenlaisella tyylillä. Nyt sitten mä oon kirjoittanut tommosiin pieniin taskukokoisiin vihkoihin silleen yksi sivu kerrallaan. Ja sitten mä oon niinku laittanut sinne sivun sinne vähän niinku sinne, mä oon niinku kirjoittanut siihen sivun toiselle puolelle sitten niinku ne vähän niinku pointit, että mitä siinä niinku käsiteltiin. Tai siis mä oon laittanut ne avainsanat niinku sit siihen, tai ne bullet pointit, miten se nyt voisi sanoa. Niin mä oon laittanut ne sit siihen niinku tavallaan, ylös sille. Ja se on ollut mun mielestä niinku ihan kokonaan uudenlainen tapa kirjoittaa, ja mä oon niinku keksin se just silleen, niin siis mä keksin sen joten, siis mä tein sitä jossain vaiheessa aika paljon, mutta mä en jotenkin vaan niinku rekisteröinyt sitä, että hei hetkinen, mä voisin kirjoittaa tälle ainakin jonkun verran, niin kun mä oon tässä kotona. Ja silleen, mä kelaan, että tällä viikolla mä saatan tehdä vähän tuota puhekirjoittamista. Mulla on nyt uusi näyttö, mä en tiedä, että miten YouTube sietää niinku 1440p-videoita. Se on 1440p-näyttö nimittäin, niin mä voisin tehdä Tulamikillä vähän noita puhekirjoittamista, harjoitella vähän englannin kieltä. Ja silleen, mä en tiedä, tuleeko niihin videoihin yhtään kattojia. Mä mietin sitä, että aloitaanko mä kokonaan uuden sarjan, aloitaanko mä kokonaan uuden tiedoston. Ja silleen, mikä sen videosarjan nimi tulisi olemaan. Harjoittelen englannin kieltä puhekirjoituksella. Yritän kehittyä englannissa kielessä. Englannin kielen harjoittelua puhekirjoituksella. Ja sitten siihen voisi laittaa thumbnailiin, että kirjoitan kirjan. Ja sitten siihen joku aina, että kirjoitan kirjani sitten jostain. Esimerkiksi kirjoitan kirjan apinoista, kirjoitan kirjan rikollisuudesta, kirjoitan kirjan poliiseista, kirjoitan kirjan
YouTubettamisesta, kirjoitan kirjan varjosta. Ja just jotain tämmöistä, niin miettikää tuommoista. Niin, tossa oli muutamia juttuja, joita mä oon miettinyt, että tää viikko niin voisi tehdä tota. Sitten tota ihan pitäisi sanoa, että nyt tällä viikolla mä oon syönyt aika paljon tuon, mutta mä oon ostanut tuosta semmoista tuotetta kuin nyhtökaura. Mä tykkäsin siitä joskus menneisyydessä, mutta ne on muuttanut sitä reseptiä ihan pikkusen ja se on nykyään parempaa vielä. Ja tota, mä oon ostanut siitä nyt pari kertaa, ihan loistava tuote kyllä, niin kuin, se on semmoinen, että sitä voi syödä vaikka, niin kuin, että sitä ei tarvi valmistaa oikeastaan mitenkään ja silleen. Paljon proteiinia silleen. Mä nyt en ole keskittynyt mitenkään lihasmassan kasvattamiseen, mutta mä oon kävellyt niin vitusti, että mun kehosta on tiedätkö hävinnyt melkein kaikki rasva. Ja sit mä oon saanut niin kuin, tietyllä tapaa lihasmassaa varmaan niin kuin, vähän lisää niin kuin mun niin kuin, jalkoihin. Ja sitten tota, mun yläkropas mun lihasmassa on pysynyt suunnilleen niin kuin, samana kuin mitä se oli jossain vaiheessa. Että olihan mulla enemmän lihasmassaa tietysti jossain vaiheessa, mutta silleen. Mä oon aika tyytyväinen silleen tähän niinku fyysiseen puoleen, mitä mä nyt teen, mutta mä en niinku tiedä, että sä enää voi treenata. Että mä en voi treenata, että mä niinku oon käynyt pari kertaa, tai kun mä oon kävellyt just kuntosalia ohi, niin mä oon kattonut niitä tyyppejä, sit on ollut vähän semmonen fiilis, että voi vitsi, kun mä pystyn sit tavallaan tehdä tota. Ja silleen, no pyöräilijöitä nyt ei nyt niinku tähän tässä kaudessa, niin niitä ei ohja hirveästi, mut silleen niin. Mutta sitten toisaalta, kun mä oon niinku löytänyt tänne, että okei, kun sä voit niinku kävellä, sä voit kehittää paljon paremmin, niinku varsinkin öisin, niinku sun puhetta. Ja mä oon niinku periaatteessa teen niinku tähän totuusetsivään liittyviä töitä vähän niinku koko mun hereillä olon ajan, koska mä joko niinku kehitän niitä ajatuksia ja niitä ideoita, kun mä niinku kävelen, tiedät sä tuolla ympäriinsä, tai sitten mä kerron tästä mun productionista joillekin ihmisille, tai sitten mä työstän sitä kirjoittamista, tai sitten mä teen valokuvaamista. Valokuvaamistakin mä teen tällä viikolla aika paljon, tai sitten mä teen niinku valokuviin liittyvän sitä valokuvien muokkaamista. Et periaatteessa mä teen niinku, tiedät sä, tähän asiaan liittyviä juttuja melkein koko ajan, mutta sitten mä oon kyllä vähän niin kuin lukenut nyt kanssa, että mä tein yhden kirja-arvostelun tällä viikolla tuosta Jim Collinsin Good to Great-kirjasta. Ja se oli kyllä inspiroiva kirja kanssa niin kuin self-help-mielessä. Ja sitten tuolla kirjastossa oli yksi semmoinen luento, tai semmoinen, jos oli semmoinen joku kirjailija, joka oli kertoa sen omasta kirjasta, ja se oli ruotsiksi, mä en ymmärtänyt siitä mitään, mutta se, mä vaan niinku kuuntelin sen, ja mä observoin sen niinku käsien niinku periaatteessa liikkeitä sit siinä, ja mä yritin sijoittaa jotain sitä, mitä mä tajusin sen tyyppin käsiliikkeistä. Mä kysyin sit siltä, että onko ollut ketä opettaja, joka on sille opettanut niinku tuota puolta niinku esiintymisestä, sehän oli kirjailija, niin se on vaan, että ei ole ollut. Ja tota, mä mietin sitä, kun mä oon kattonut esimerkiksi mun omissa videoissa mun käsiliikkeet, ja ne on niinku niin tavallaan, ne on niinku huomattavasti niinku tavallaan mielenkiintoisempia kuin mitä sille esimerkiksi sille oli, vaikka se oli aika hyvällä tasolla, mut sit niinku, kun mä mietin sitä, että jos mä haluaisin niin kuin jollekin stagelle vähän niin kuin, tiedätkö, esiintymään, niin, tai niin kuin puhumaan esimerkiksi pelkästään vaan, niin mä mietin sitä, että olisiko mä tässä vaiheessa vähän niin kuin valmis siihen. Mä vaan haluaisin niin kuin, tiedätkö, kokeilla silleen niin kuin esiintymistä niin kuin jollain lavalla. Oikeastaan vaan sen, niin kuin, sen takia, että mä vaan haluaisin tietää, että minkälainen se niin kuin se kokemus sinänsä niin kuin on, ja mä uskon, että mulla alkaa olla inner game aika kohdalla, että mä pystyisin tavallaan tekemään sen ja silleen. Mutta joka tapauksessa tässä oli tää viikko. Ihan siistihän tää on. Paljon tässä on tullut tehtyä töitä tähän liittyen. Ja sit mä oon niinku joka viikko nyt näihin viikkokatsausvideoihin tehnyt ton pienen, ton thumbnail-kuvan ja ton niinku videon kuvan, niin mä oon niinku suunnitellut sen, käyttänyt siihen enemmän aikaa ja siekin kehittyy sitten joka viikko sitten, niin tämä on vähän tämmöinen, no joo.